Olen Kari Vartio Offi-varustajasta ja puhelimeen vastaan KP. Offi-varustajien taru alkoi 2002, eli 6 vuotta tällä hetkellä nyt sitten porskutetaan. Alun perin 3 kaverilla aloiteltiin. Tumppi ja Pauli oli silloin heti alusta messissä ja nyt tällä hetkellä ollaan pikkusen laajennuttu. Heikki ja Aku on asennuspuolella ja Anne laskutuksessa, että ylöspäin on matka koko ajan. Pääasiallisesti Offi-varuste tekee uusien autojen varusteluita, eli asennetaan vinssejä, pohjapanssareita, jousitusta, renkaita, vanteita, tehdään korotussarjoja, korinkorotuksia, prototyyppejä tehdään automaahantuojille ja sitten erilaisia ammattikäyttöihin muokataan sitten ajoneuvoja. Eli tämmöisiä vinssiratkaisuja voidaan tehdä uudempiin Toyotiin. Tässä mallina on Hiluxi, mutta samanlainen ratkaisu on 120, eli tuossa Land Cruiserissa. Eli se tulee, siitä jää ainoastaan rullakita näkyviin. Normaalisti jos laitetaan sillä vanhalla systeemillä, niin vinssihän tulee tähän eteen. Se on hemmetin painava, se tökkii joka paikkaan, se on pirun ruma, ei toimi. Tästä saa käden saa suoraan vapauttimeen, ei tule mitään ongelmia. Sä näet tästä päältä, että vajeri kelautuu hyvin rummulle ja sitten kaukosäätimen saa tähän liittimeen suoraan kiinni. Että toimiva paketti. Meillä on aika lailla hyvä kirjo tuossa harrastajapuolella, vahva osaaminen Offi-taustaan. Pauli ajelee trialia ja Tumppi on hyvässä vedossa Formula Offissa, niin mun hartiolle jää sitten suunnistus ja safaritoiminta. Offi-varustaja on alun perinkin ollut tukemassa kilpailuja nyt Lapland Trophyssä tällä DVD:llä ja aikaisemmin ihan alusta asti ensimmäisistä Finland Trophyista alkaen niin ollaan oltu mukana tukemassa kilpailutoimintaa, koska se tuo meillekin sitä arvokasta kehitystyötä. Me nähdään mikä toimii ja mikä ei toimi. Ja kyllä se iso kiitos harrastajaporukalle menee, että tämä homma on näinkin hyvin pyörinyt. Offi-varusteen yksi iso osa-alue on myös sitten tuotekehittely, että me testataan niitä tuotteita, mitä me itsekin myydään ja katsotaan mitä ne kestää. Yksi hyvä on riskiretki kerran vuodessa ja kaikki kilpailut, mitä Suomessa pidetään, niin kyllä me ollaan tiiviisti siellä mukana katsomassa, että miten se homma toimii. Tuotteesta sen verran, että Ironmania myydään kaikista eniten. Se on meidän oma maahantuonti ja hintalaatuisuuden on kohdallaan. Oldman Emua myydään sitten lisäksi, mitä Ironmanilta löytyy. Offi-varusteen omista tuotteista on myöskin tuo T-Maxi, eli T-Maxi tekee maastotunkkeja, vinssejä, kompressoreita. Kompressoreita löytyy paria eri mallia. T-Maxi on edullisempi kompressori ja sitten ammattilaiskäyttöön suositellaan suoraan viaariin. Varni on tietysti se perusmerkki, vanha luotettava, mitä on myyty kymmeniä vuosia Suomessa. Offi-varusteen liikevaihdosta vajaa puolet tulee maastorenkaiden myynnissä ja se on meidän todella vahva puoli, se maastorengasosaaminen. Asiakkaan oikeastaan tarvitse muuta kuin soittaa meille ja ilmoittaa, että minkälainen auto ja mitä haluaa sillä tehdä ja mitä sille nyt on tehty ja tulevaisuuden suunnitelmat, niin kyllä me osataan siihen sitten kertoa, että mikä rengas sinne alle sopii pyörimään ja mikä on laillista ja mikä on sitten hyvä, että se menee kanssa perille asti. Renkaiden lisäksi luonnollisesti löytyy vanteita, kaikki yleisimmät pulttijaot ja koot löytyy suoraan hyllystä. Ja jos ei löydy hyllystä, niin sitten tehdään niitä. Tehdään keskiöt, tehdään vanteet, sorvataan, hitsataan, pannaan polttomaalaukseen tai pulverimaalaukseen ja tehdään semmoinen kuin tarve vaatii. Olen Kari Vartio Offi-varustajasta, puhelimeen vastaan KP ja numeron pitäisi näkyä jossain siinä alareunassa ja yhteystietojen kanssa.